Ja morjesta ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Tässä videossa vedetään vaan myyttinen junahaaste. Mä oon nähnyt, kun Leva teki tämän joskus seasonin alussa. Mä en oo varma, mitä se teki, että ottiko se niinku vihujen luuttaja vai ei. Mutta tehdään ehkä silleen, että mä saan luutata vaan junasta, mutta silleen, että niinku mä en otta chesteistä tai floorspawnista mitään. Et pelkästään junasetit, mutta jos mä tapan vihuin, niin sit mä saan niiltä ottaa. Juna on menossa nyt tossa. Mä en oikein osaa prediktaa sitä, mut yritetään. Mut tossa näkyy viime videon 1000 V-buksi giveaway voittaja ja tässäkin videossa taas jaos se 1000 V-buksi. Eli kyllä tiedätte, tykätkää videosta, kommentoikaa mitä vaan ja teillä pitää olla se koodi tosiaan Alphasopissa, niin te olette messissä. Ja joo. Kokeillaan vähän erilaista introa nyt. En tiedä tuliko kaikki sanottua, mutta joo. Muistakaa muuten, että edelleen jatkuu se, että jokaisesta 100 koodin käyttäjästä, niin jatkuu daily uppaaminen yhdellä päivällä. Te olette pysynyt siinä koko tämän ajan, kun se on alkanut, mutta muistutus, mä en ole hetkeen siitä sanonut. Mutta nyt tulee tämän päivän daily uppi vähän myöhäiseksi. Tässä on ollut vähän säätöä, mutta toivottavasti huomaatte eron esim. Kameran laadussa. Ja tossa on pikku valot taustalla ja suhteellisen leso, mutta keskitytään nyt tähän pelaamiseen, mä en meinaa halua jäädä. Mun bublavihot on jostain syystä ollut ihan testapäissään viime aikoina. On vähän stressaa se, että et monta yritystä muuta tässä menee. Toivottavasti ekal purkki, katsotaan. Tässä tsepa vaan auki ja sit mä lähden puskeen. Vaaravyöhyke on nyt tää, kun mä en saanut mitään sieltä Tähän junaan kuolee niin helposti, jos joku esim. Olisi tässä vuoren päällä, mut katsotaan. Mulla on kommentoitu ihan älyttömästi, että pitäisi tehdä rankedis. Ei rakentamista haaste. Niin, mä yritin tehdä sitä tänään ja ei mitään asiaa, että sais kunnon video siitä ulos. Mut jos saatte tähän videoon 1500 liikää täyteen, niin mä teen siitä valmiin. Koska jostain syystä sitä on pyydetty ihan älyttömästi. Sehän on ihan mielisairas haaste. Niin kuin voin sanoa, ei ollut niinku mitään jakoa, mutta yritän soäijä. Japs! Hyvät yöt. Mutta joo, en ota mitään muuta settiä kuin vihuilta ja sit. Ei tuolla ziplinen vielä joku. Okei. Tosta junasta saa kyllä tosi hyvät setit. Et koitetaan vetää tästä niin monen tapa peli kun vaan saadaan. Ja sit vihuiltaan jotain. Pääset. Eps. En saa ottaa näitä. Mä en tiedä monta medalia mulla on. Nyt pitää muistaa, että mä en ota mitään tästä maasta. Mä en tiedä miten tää haaste oikeesti tehdään. Voitte kommentoida, jos teidän mielestä jotenkin huijaan tässä tai vastaavaa. Mä en oikeesti ole varma, että miten tää olisi niinku oikein suoritettu. Mut mä teen nyt silleen, että mä saan ottaa vihoja luhteen, mutta koita muistaa ottamat mitään niinku maasta silleen. Tai chesteistä tai vastaavaa. Hei, tässä ei. Tässä toivuu. Kaveri 1 HP. Älä rikosta rekkaa. Älä todellakaan rikosta rekkaa. Ei. Se oli tossa kone. Edittää. Ammu. Ihan sama. Goalie kumi. Njäi. Täällä on meininki. Mä en tiedä miten mä muistan olla ottamat mitään, mut Ehkä mä muistan. Mä oon yllättävän hyvin pysynyt näissä kaikissa haasteissa. Mä en oo mielestä rikkonut kertaakaan niinku haasteen sääntöä. Siinä viime videossa ei hiilihommassa oli aika lähellä, kun mä otin vahingossa medaljongin, mutta se ei vaikuttanut lopputulokseen mitenkään. Olisin selvinnyt yhdellä HP:llä silti. Mut tää haaste on ehkä vaikea, siinä pitää pysyä näissä meiningeissä. Okei, tää on peluri. Nyt pelottaa. Nyt on taas näitä mekaanisimpia muksuja. Mä en tiedä mitä te teette normimatsissa. Mä tiedän, että sä et ole kuvaamassa video niin kuin mä. Sulla ei ole oikeutta olla täällä. Jos te ootte maailman mekaanisimpia, niin älkää pelatko bublaa omaksiloksi. Te ette kuulu tänne. Täällä on tällaisia kasuaaleja YouTubettajia niin kuin meitsi. Ja sit se juoksee vielä karkuun. Maailman mekaanisin äijä ja sä vetää bublas karkuun ympäri senttiä. Hyvää äijä kyllä. Oho! Ja sit se källää! Joo, ja lähtee karkuun. Apua! Snaippa nyt. Siis tää on kyseenalaisen kaveri. Ketä mä tiiän. Mä en oo mekaanista. Naps! Satana. Joo.
Paljon sillä on tota efektiä? Missä on? Tossa kolme, sit hypätään sen kaa puskaan ja... Voisko jäädä? Kiitos. Danis Chef 3. Kaveri ei oo Asian Chef. Sillä loppu raksakin vielä. Hyi. Okei, nyt tulee. Kattokaa. Ei. Se nykyään snipaaminen kauas on ihan mahdotonta. Siinä on jotenkin silleen, että 50 metriä on 4x yksi tämmönen, jotain tommosta, mutta mä en oppinut silleen. Mä oon hyvä snipuhaasteita ansiosta niinku läheltä snipulla, mutta kauemmas on jotenkin ihan mahdoton osu. Mut, joo. Onks mä pysynyt siinä, että en ottanut luuttia muut, kun tuut vihut mä otin, mutta mä tapoin sen vihin, kun ottaa siltä. Jes. Käydään katsoa, mikä meininki täällä. Tää on joku Travisi sekoili äsken. Käydään laittaa kaveri päiväunil, tai itse asiassa iltaunil jo. Tää videon rekordaaminen meni myöhäisimpään, mitä tähän mennessä on mennyt, mutta pysyn Daily Upissa. Pysyn Daily Upissa. Mulla on teille yksi video valmiin, mutta mä haluan editoida. Se on viides osa sitä vaan snipuhomma-challengeä. Tai sarjaa, mitä ikinä. Siinä on 1,5 tuntia matskua ja mä haluan editoida se oikeasti hyvin, niin mä en halunnut sitä tänään laittaa silleen huonosti leikattuna ulos, koska mulla on ollut koko päivä jotain meininkiä tässä, niin mä editoin sitä nyt vaikka tän yön, niin ehkä huomenna sitten, niin tänään tämmönen rento junahommeli. Toivottavasti tykkää, tässä kuitenkin on actioni. Tää on tämmönen vähän action-video. Ei niin vaikea haaste, mutta actioni. Musta tuntuu, että tykkäätte jopa enemmän niinku action-meiningistä siitä, että olisi niinku vaikeampi haaste. Kommentoikaa, että kummasta pidätte enemmän. Käydäs tappaa toi medaljon kaveri. Toivottavasti ei ole mikään maailman paras pelaa. Mä en jaksaisi lähteä nyt loppuun käyttää 12-vuotiaalta muksu. Please. Mulla ei mitään rotatteja. Onko se valtis? Mua pelottaa fightata tuolla sisään. Tuolla fightataan. Onko se tuolla? Onko se täällä? Onko sä täällä? Ei, se olisi sen takana. Ei se noin pitkällä mennä. Se on legit yli valtis. Mä en halua mennä valttiin, kun silloin se... Sinne kuolee joka kerta. Joo, mä menen puskea tonne. Varsinkin... Mun siis... Joo! Travisi teki källit. Mitä? Täällä tapahtuu. NOPS! Ei uutta. Ei. Me kotiin. Muksu. Lähe himaa, eiks niin? Siis... Miks nää mukulat on näin mekaanisia? 2,8 tosta. Siis se Travisi safkas pikku maksimin. Apua. Siis. Naps, pullboxi. Pysy siellä. Satane. Pullboxi. 5. Naps! Mä en tiedä, miten mä selvisin tosta. Miksi mun bubla on täynnä maailman parhaita tällä hetkellä? Eikö tää ollut se medaljonkin äijä muka? Se Travisi. Voiko joku käynyt täällä salakeissa? Joku on käynyt salakeissa Travisi set. Hieno nähdä. Ei se ollut se medaljonkin äijä. Ei ollut. No juu. En tiedä, miten mä selvisin tosta. Otetaan vastaan. Kiitos Travis, kiitos se toinen kaveri. Kaveri on ajautu vähän bokseihin. Miten nää on näin aggressiivisia muksuja? Olin sanomassa, että on helppo haaste, niin... Koko Euroopan parhaat 12-vuotiaat kasas haakkaamassa mua yhdessä vielä. Joo. Sitten klaanin liideri tulee, sieltä kaikki medaljonkit käpänässä kävelee bokseihin. Hieno nähdä. Siis maailman parhaat, en mä voi, sosi. Lähden karkuun. En lähde. En pääse. Mä jään. Ei tässä nyt se mitään muuta. Se on jäämis. Please, joku third party. Joku jeesuttaa mut. Joku nyt. Miks sä ammut mua? Bro. Bro,
ammu tuota, please. Silloin kaikki tullut yli Peten ja ton fencingin ja... En muista mikä se fencingin bossin nimi on. Mitä sä? Joo, sä pysä... Sit täällä on tämmönen. I has high ground. Blood does not has high ground. Mitä? Ei mulla ole hiili. Hyvä peli. Fake Slaver. Peten kaikki setit. Joo. Okei. Okay. Tossa oli meininki, top 7, myyttinen junahaaste osoittautui näköjään vaikeammaksi mitä on tähän mennessä ollut. Mun bubla iltalobbyt on täynnä mongraaleja, mut kiitos että katsoitte videon, tykätkää videosta, tilatkaa kanavaa. Nähdään huomenna paremman videon parissa, koditasoppi.